Huomenta. Ollaan hotellissa ja tässä kävi semmonen juttu. Mä unohdin, että monesko kerros meillä on ja mä en nyt ole ihan varma, että pittikö tässä mennä hirveästi näppäilemään ovinumeroita toisten ihmistä, jos siellä vielä nukutaan. Ja tähän nopea selvennys. Hotellihuoneisiin ei päässyt avaimella eikä avainkortilla, vaan jokaisessa ovessa oli tällainen koodilukko, johon piti syöttää 8-numeroinen koodi. Ja voitte vain kuvitella, miltä sisällä tuntuu, jos joku yrittää päästä sinun huoneeseesi. Minähän kävin tässä loppujen lopuksi kerrosta alempana, missä meidän huone oli yrittämässä. Anteeksi alakerta. Mutta jatketaan. Joo, mulla ei ole mitään tietoja näistä, niin mulla nyt tuli sellainen pieni tenkkapoo. Vau. Ei se mitään, mennään täällä käytävillä hetki aikaa. Ja sitten lähdetään huoneen jossain vaiheessa. Huomenta vaan. Ja on huoneen esittelyn aika. Täällä meillä löytyy telkkari, josta mä annan kyllä heti miinusta, että siellä ei televisiokanavat näkynyt ollenkaan. Siellä oli vaan tämän hotellin esittelyvideo tai esittelysivusto. Meillä on häpeänurkka, penkki, siellä voi istua. Lisäksi meillä on sänky, jossa on nyt tällä kertaa erittäin hyvät tyynyt. Tässä oli hyvä nukkua. Sain nukuttua hyvin tässä viime yönä. Täältä kun katsoo tonne kattoon, tuolla on tommonen kolo. Ja mä rupesin tuossa yöllä miettimään, mitä varten tuo tommonen kolo on tuolla, että onko siellä joku semmonen kaunan lapsi tuntemassa hirveätä kaunaa ja hyökkäämässä kimppuun yöllä, mutta ei vissi ollut, se oli vaan valo. Lisäksi meillä on täällä jopa tällä kertaa ovellinen vessa. Ja vessa näyttää ihan tämmöiseltä peruspönttö ja suihku. Ja lämmintä vettä löytyy ihan hyvin. Ja meillä sisältyy tässä tällä kertaa aamupalakin. Toki että tää oikein kontrolloi tää hyvin. Ja ihan autotien vieressä kuuluu kaikki äänet ihan tosi hyvin ulkoota tänne sisälle. Ilmastointikin löytyi. Tässä on maisemat. Siinä oli huoneen esittely. Seuraavaksi me lähdetäänkin kokeilemaan, jos me ei jotenkin päästä sinne Pranin linnaan, mutta me katsottiin Google Mapsista, niin sinne on itse asiassa yllättävän haastava päästä tästä ainakaan julkisilla. Tässä olisi toi vanha kylä takana ja me tultiin siihen lopputulokseen, että me lähdetään Boltilla sinne Praniin. Päästään nopeammin tällä. Tästä menee joku 40 minuuttia sinne autolla. Lähdetään seikkailuun. Hello. Olemme saapuneet Praniin. Eli linnaa lähdetään seuraavaksi etsimään. Tässä on niinku se pikkukylä tässä vieressä. Vielä ei olla Draculan linnassa, mutta löydettiin tämmönen jo täältä kylältä tämmönen joku kauhukorneri löydettiin täältä. Se on vissiin joku kummituslinna. Vähän niinku kummitusjuna varmaan kävelle olettaisi. Kuulostaa vähän siltä. Siellä se näkyy takana, Draculan linna. Samassa kuvassa. Jatketaan matkaa. Täällä on tämmönen hieno trampoliinitaideteos tuolla näkyy taustalla ja muuten sitten taas vähän tuommoista niin kuin vanha-aikaisempaa. En oikein tiedä trampoliiniteoksen alkuperää, että minkä tähden tollanen tänne tehty. Mutta joo, toi Pranin linna, niin
sehän ei oikeastaan Draculan linna ole varsinaisesti, se on vaan nimetty, kun se vähän näyttää ulkoasultaan semmoiselta, mitä se Stroker oli kirjassa kirjoittanut. Ja sitten tää Vlad Seivästäjä, niin sekään ei oikeastaan täällä päin ole ollut, mitä mä oon nyt tutkinut, niin ainoastaan saattaa olla, että hänet on joskus aikoinaan vangittu kyseiseen linnaan hetkellisesti, mutta ei silleen historiallisesti mitenkään liity välttämättä Draculaan tai Vlad Seivästäjään tuo. Mutta on se hieno tälleen vähän kauempaa katsottuna ainakin. Jotkut on arvostellut, että se on kuulemma sisätilalta vähän pettymys. Että en tiedä. Katsotaan. Me lähdetään ainakin ostamaan jotain krääsää tuolta mukaan. Tehdään siitä sitten jossain vaiheessa esittelyvideo. Vitsi, tästä tuli hyvä. Täytyy ottaa kyllä vielä kännykällä. Mä pääs vielä ihastelemaan tämmösiä vanha-aikaisia rakennelmia. Ei sinne näe. Eiköhän me olla tää Prani nyt nähty. Me jatketaan matkaa. Tultiin takaisin tänne Brasoviin ja Brasovissa on tää musta kirkko, tää koottikirkko, minkä mä jo eilen esittelin, niin sinne maksoi 5 € per naama sisälle. Niin me mennään nyt katsomaan, mitä siellä on. Ai. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Täällä haisee ihan kirkolle, semmoisen vanhalle. Vähän semmonen homehtunut. Sellainen paikka se oli sisältä ja tuli mieleen toi Turun tuomiokirkko aika lailla siitä sisällöstä. Tää on ehkä hienompi tästä ulkoilta päin sit loppujen lopuksi, ellei sitten viihdy kirkoissa. Mutta 5 € ei ollut paha hinta. Me jatketaan nyt matkaa jonnekin syömään. Me lähtee parin tunnin päästä junaan takaisin Bukarestiin ja meillä seikkailu jatkuu itse asiassa vielä tänään myöhemmin illalla ihan toisessa maassa. Siitä sitten myöhemmin lisää. Joo, tää juna oli 20 minuuttia myöhässä suurin piirtein, että siinä oli toinen juna siihen aikaan, kun meidän juna olisi pitänyt lähteä. Että kannattaa aina varmistaa ennen kuin hyppää junan kyytiin, että on oikea juna. Kuuma juna. Ja takaisin Bukarestissa.
Jee. Junasta vielä sen verran, että tuolla istuimien alla, niin siellä oli pistorasiat, niin pystyi lataamaan puhelinta koko matkaa ajan, mikä oli ihan plussaa. Mulla alkoi olla akku aika lopussa jo puhelimessa. Tällaista täällä. Ja tästä Bukarestistahan me lähdetään seikkailemaan lähemmäs lentokenttää jo. Mutta me käydään aika ostoskeskuksessa siinä lentokentän vieressä. Tää on vielä kaiken lisäksi, tässä on 2 eri lentokenttää, ihan vierekkäin kylläkin, mutta me mennään nyt eri lentokentälle kuin mistä me tultiin. Se mistä me tultiin, niin sieltä olisi tullut juna tosissaan tänne, mutta nyt tänään me ei lähdetä junailemaan sinne päin ollenkaan. Me otetaan tästä Boltti tai Uberi tonne ostoskeskukselle. Ostoskeskukseen. Mars. Meillä on about tunti aikaa tässä vielä pyöri. Sitten pitää lähteä lentokentälle. Siis täältä löytyy Hesburgeri. Ja näin tämä päivä päättyykin reissaamiseen. Kohteena uusi maa, uusi kaupunki sekä uusi hotelli. Jos tykkäsitte tämän kaltaisista videoista, pistäkää tykkäystä ja pistäkää kanava seurantaa, jos ette sitä ole vielä tehnyt. Vielä on tulossa 1 osa ainakin tätä mahtavaa reissua. Me näemme seuraavalla videolla, se on moi moi!